No niin, siis meillä oli tämmöinen pyyntö, että tulla tänne kertomaan Elokapinasta varhaisen, mitä se on ja niin poispäin. Ja se oli houkutteleva pyyntö ja sitten me haluttiin tehdä vähän perusteellisemmin se. Ennen kuin aloitetaan, niin esittelen tämän kumppanini Upun, siis alustuskumppanini. Pieni hetki, mun täytyy oikein lukea täältä. Upu on sosionomi ja ilmastoaktivisti, joka heräsi sosiaaliopintojen kautta ajattelemaan sitä, miten helppoa valkoisena ihmisenä on puhua oman lähiympäristön tasa-arvosta samaan aikaan kuin miten vaikea valkoisena ihmisenä on puhua oman lähiympäristönsä, omassa lähiympäristössä ilmenevästä epätasa-arvosta. Pohdinnat tämän kollektiivisen kykenemättömyyden ympärillä johdatti Upu Laukkasen ilmastoaktivismin pariin 3 vuotta sitten. Tällä hetkellä hän miettii usein sitä, miten kasvattaa seuraavaa sukupolvea, joka navigoi ekokriisiä kiihdyttävien rasististen valtasuhteiden keskellä niitä nimeten ja systemaattisesti purkaen. Upu on myöskin niin kuin näistä aiheista toiminut fasilitoijana Belgian Green Dieselille ja Virossa ja niin poispäin. Mä oon tutustunut Upuun Elokapinan kautta ja siksi mä ajattelin, että olisi tosi nastaa pitää tämä alustus hänen kanssaan. Ja tässä on Olli-Pekka ja hän on antanut kaiken mahdollisen aikansa ympäristöliikkeelle ja globaalin etelän ja pohjoisen välisille oikeudenmukaisuusasioille vuosituhannen vaihteesta lähtien. Ja OP on toiminut eri rooleissa Suomen ATTAC:ssa, Maanystävissä siemenpuusäätiössä, sosiaalifoorumiliikkeessä, globaalissa vesioikeudenmukaisuusliikkeessä ja Maailmanetissä ja muualla. Erityisen aktiivisesti OP on osallistunut Elokapinan kesäkapinasta 2021 alkaen, kun muilta hommilta lopulta pääsi irtautumaan. Kiva olla täällä yhdessä sivittelemässä aiheesta. Oletko ollut maanystävässä? Olen. Mulla on parikymmentä vuotta. Joo, niin kuin mä katsoin, että... Ollaan täällä muutamia ihmisiä tavattu. Muissakin yhteyksissä. Meillä olisi tällainen runko tässä kaavailtuna ja yritettiin niin kuin hakea semmoista tasapainoa, että Elokapinassa on tapana, että kenenkään ei pitäisi tehdä semmoista, mikä on vastenmielistä tai johon ei tunne kykenevänsä tai jostain syystä ei halua, vaan semmoinen, mikä nimenomaan olisi niin kuin itselleen mieluisaa ja missä tuntuu olevansa ikään kuin kotonaan. Niin tällä tavalla me yritettiin jakaa myöskin tätä kokonaisuutta Upun ja mun välillä. Ja katsotaan nyt sitten, miten siinä on käynyt. Mä ehkä aloitan sitten näistä maailman tilapuheista, koska tämä Extinction Rebellion, eli maailmanlaajuinen liike, jonka suomennettu nimi on Elokapina, jota Suomessa käytetään, niin tietenkin täytyy olla niin kuin perusteet, miksi se oikeastaan on niin kuin syntynytkään. Ja siksi aloitan maailman tilasta. Ja sitten, miksi Elokapina, eli Extinction Rebellion, XRN, niin sanotaan, on valinnut sellaisia menetelmiä, kun on valinnut. Tavallisesti tämä esitys, nämä 2 kohtaa veisi semmoisen 1,5–2 tuntia. Olen yrittänyt eri niin kuin diasarjoista kasata semmoisen pikaesityksen tähän näin, jossa mä menen aika hurjalla vauhdilla. Ja siitä syystä toivonkin, että jos syntyy jotain kysymyksiä tai tarkentavaa tai kommentointia, niin kirjoittakaa muistiin. Ja sitten kun tuossa avataan tuo vapaa keskustelu, johon meillä on niin kuin aivan riittävästi aikaa, niin käydään silloin läpi näitä asioita ja sama koskee myöskin noita Upun esittelemiä aiheita ja menettelytäisiin näin, jos se teille sopii näin. Okei, kiva, kiitos. Ja mun täytyy istua, kun minä myötä nämä silmät on mennyt sellaiseksi, että mä näen silmälasilla vaan tietyllä etäisyydeltä.
siis se sukupuuttopuheiden tuo aloituskalvo kaikissa versioissa. No, maapallo on elämää ylläpitävä järjestelmä, jossa mikään ei ole erillistä, ei myöskään ihmiset. Ja tämän järjestelmän näkökulmasta ihmisiä tulee käsitellä niin kuin, yhtenä eläinlajina, joka tarvitsee omat ekosysteemissä ja niin poispäin. Nyt on meneillään ilmastotuho ja ekologinen tuho hyvin laajassa mielessä. Tässä käsitellään pääasiassa vain ilmastokriisiä ja lajikattoa, jotka molemmat on katastrofaalisia tällä hetkellä. Tämä käyrä on varmaan monelle tuttu jo pari vuosikymmenen ajalta, mutta lämpötilan nousu on syntynyt tällä tavalla ja siinä on nimenomaan keskeistä nämä ihmisen aiheuttamat hiilidioksidipäästöt fossiilisista polttoaineista. Ja tämä on alkanut siinä 1800-luvun puolivälin jälkeen heti, mutta tämä, että lisääntyvää hiilidioksidin ilmakehässä aiheuttaa lämpenemistä, se tiedettiin teoreettisesti jo 1800-luvun alussa ja siitä on kirjoitettu siitä lähtien. Ensimmäiset sanomalehtimerkinnät on 1900-luvun 00-vuosikymmeneltä. Pienikin lämpötilan nousu johtaa siihen, että ääriilmiöitä alkaa esiintyä yhä enemmän. Ja tässä on tämä, mitä täällä pohjoisella pallonpuoliskolla on jo nyt tapahtunut, minkä olemme kokeneet ja lehdistä saaneet lukea. Maailmanlaajuisesti vaikutukset on monenlaisia. Jättimäisiä rankkasateita, joissa koko vuoden sademäärä saattaa tulla kerralla, tai hirvittävää kuivuutta, tai valtavia pyörremyrskyjä, suurempia kuin ihmiskunnan kirjatulta ajalta on tiedossa, ja sitten metsäpalojen valtava lisääntyminen. Ja ongelma on se, että tämä ei ole mikään niinku suoraan niinku nouseva linja tai laskeva, kuinka halutaan ajatella, vaan se on se, että kun tiedekynnykset ylittyy, niin sen jälkeen prosessia ei voi enää pysäyttää. Ja muutamat tämmöisistä kynnyksistä on niin kuin tämän pohjoisen jäämeren jääpeitteen niin kuin, sulaminen, jolloin meri sitoo itsensä enemmän lämpöä kuin ennen ja se kiihdyttää sitä lämpenemistä entuudestaan. Ja sitten kun pohjoinen alue on lämmennyt, niin sitten tuolla ikijäässä roudassa Kanadan ja Siberian alueilla ja Alaskassa alkaa mahdollisesti purkautua. Se on erittäin vakava asia. Jos metaani purkautuu ilmakehään, niin peli on pelattu. Tätä mieltä on ollut ilmastotutkijat jo 2000-luvun ensi vuosina, mutta kukaan ei uskaltanut sitä sanoa millekään haastattelijalle niin kuin televisiossa tai sanomalehdissä ja niin poispäin. Sen takia, kun nämä tutkijat ajattelivat, että kukaan ei usko, että näin on tapahtumassa ja että tämä on todellinen uhka. No nyt tässä on 2012, eli viime vuosikymmenellä jo puhuttiin paljon tästä metaanista. Ja silloin pidettiin jo suurena riskinä, mutta tuon viime vuosikymmenen jälkipuolella niin näitä metaaniaukkoja Siperiasta on löytynyt huomattava määrä. Tämän Ylen uutisen mukaan 7000. Voisiko joku tuoda lasillisen vettä mulle? Ja nyt tältä kesältä meillä on tiedossa. Tältä kesältähän meillä on tiedossa ympäri maailmaa valtavat lämpöaallot. Intiassa oli sellainen tilanne, että lentävät linnut alkoivat tipailla kesken lentonsa, kun ne kuivuivat siinä kuivuudessa.
lapsia ei voitu viedä kouluihin, kun nenästä ja korvista alkoi vuotaa verta. Ja erityisesti Pakistanissa, jossa on kaikki kuin mitä on ollut, niin siellä on paljon lapsia kuollut tähän kuumuuteen, nyt tämän kesän aikana. Sen lisäksi on ympäri maailmaa ollut lisääntyviä, noita metsäpaloja ja persastopaloja. Yhdysvalloissa myöskin, joka varmasti on ollut tärkeä syy sille tällä viikolla tulleelle uutiselle, että Bidenin ilmastosatsaus yli 400 miljardia on saanut sen asiassa. Kiitos paljon. Mutta tämä ei ole ainoastaan, mikä tässä on meneillään. Tuo olisi yksinään jo riittävä asia. Mutta on tämä biodiversiteetti romahdus, eli lajikirjon romahdus, eli elon tuho. Nämä prosenttimäärät, mitkä tuossa näkyy, niin kertoo siis niin kuin, eliöryhmien niin kuin supistumisista, mutta se on jo melkein 10 vuotta vanhaa tietoa, että nythän ollaan jo paljon pidemmällä. Suomessa on aktiivisesti aiheutettu tätä. Tässä näette tämän Suomen metsäpeitteisyyden katoamisen, ja se saattaa jonkun mielestä tuntua oudolta, että tuo 2010, tämä jostain syystä on kopioitunut vähän väärin, kuva ei kokonaan näy, karttakuva. Mutta siellä 2010 niin ei olisi isompia metsiä muualla kuin tuolla aivan pohjoisessa. Tämä johtuu siitä, että suomalaiset ei oikein hyvin tiedä, että mikä on metsä. Kaikki suomalaiset uskoo olleensa metsässä ja nähneensä metsää, mutta tosiasiassa lähes kukaan ei ole ollut. Tai siis hyvin pieni määrä on nähnyt ja pieni määrä ollut metsässä. Tämä, mitä meillä nyt on puupeitteistä maapinta-alaa, niin se on puupeltoa, eli plantaasioita. Ne ei ole metsiä. Ja se on lajikirjon kannalta olennaista ja ilmastonmuutoksen kannalta olennaista siksi, että valtava määrä ekosysteemille välttämättömiä lajeja on kadonnut, koska ne habitaatit on lakannut olemassa, kun on tehty tällaisia avohakkuita valtavasti ja istutettu yksi laji viljelmiä, niin kuin puuviljelmiä. Ja sitten toisaalta ilmastonmuutokseen se vaikuttaa sillä tavalla, että semmoisen puupellon hiilensidontakyky on paljon heikompi ja sen maaperän, puupelto maaperän hiilensidontakyky on paljon heikompi kuin normaalisti metsällä on. Tässä sanotaan, että koko Suomen metsistä vain noin 6% on suojeltu ja Etelä-Suomen metsistä 3%. Mutta siis Suomessa metsiä on vain alle 3%. Kaikki muu, siis yli 97% on puupeltoja eli plantaasioita. 10 000 vuotta sitten, kun ihminen alkoi siirtyä tämmöiseen paikallaan olevaan elämään, eli maatalous alkoi kehittyä merkittävästi, niin silloin villejä, suurikokoisia villejä maaeläimiä oli 99% suurikokoisten maaeläinten biomassasta ja 1% ihmisiä. Tällä hetkellä tilanne on näin, että villejä villien eläinten biomassa muodostaa 4% koko tuosta biomassasta ja 36% ihmiset ja 60% sitten ihmisten karja, kotieläimet. Niin kuin tämä eläinteollisuus. Ja tästä seuraa tästä tuhosta, joka on aiheutettu. Ravintoketjut
katkeilee, esimerkiksi kun hyönteiset häviää, mihin esimerkiksi tuo metsäkato vaikuttaa ympäri maailmaa, niin se tarkoittaa sitä, että pölyttäjät menee ja 70% maataloustuotteista, siis viljelyistä maataloustuotteista tarvitsee pölyttäjiä. Merissä on samankaltainen tilanne, mutta mä menen siihen yksityiskohtiin, niin tässä en ehdi siihen. Ja näin se sukupuutto-aalto vaan etenee. Tämä on vähän sama asia kuin tuossa aikaisemmalla dialogilla. Tässä on lisää tästä sukupuutto-aallosta, joka on meneillään. Ja vielä sellainen, että kun ihminen ottaa käyttöön se uusiutuvia luonnonvaroja, niin se, milloin on käytetty koko se määrä, joka yhden vuoden aikana ehtii uusiutua, niin se on aikaistunut koko ajan. Nykyään se on jo niin kuin kesällä, en muista tarkkaan missä se keskiarvo menee, mutta kesällä se on ja Suomessa ylittyy tämä niin kuin ekologisen velan synnyttämä päivämäärä niin maaliskuussa suomalaisella kulutuksella siis. Ja miten sitten tähän on päädytty, niin nythän tietysti niin kuin hallitukset on suuressa osassa lainsäädäntövallan myötä, parlamentit ja hallitukset. Tietenkin suurimmat yritykset monin eri tavoin vaikuttaa siihen, minkälaista lainsäädäntöä erilaisissa maissa tehdään. Niillä on siihen taloudelliset ja tiedolliset ja sosiaalisten kontaktien mahdollisuudet, joita millään muulla ihmisryhmillä ei ole. Joten tästäkin syystä ekologinen tuho on luokkakantainen ilmiö. Se mitä ollaan sitten niin tämmöisiä ympäristösuunnitelmia tehty, niin tässä näkyy se, että 90-luvulla perustettiin tämä kansainvälinen ilmastonmuutospaneeli. Sen jälkeen on ollut suuria maailmanlaajuisia YK-vetoisia konferensseja, huippukokouksia. Mikään näistä ei ole oikeasti vaikuttanut kosmeettista enempää. Ja tämä on se ongelma. Ja jos me tarkasteltaisiin niin kuin muita asioita, niin silloin me huomattaisiin, että kaikkien asioiden kohdalla on suurin piirtein samoin. Ainoa poikkeus tuntuisi olevan se spray-aineiden ponnekaasun kielto otsonikadon estämiseksi. Mutta siinä oli ratkaisuna se, että oli teollisesti kelvollinen vaihtoehtoinen aine käytettävissä. Ja siitä syystä se oli helppo suurten teollisuusmaiden hyväksyä. No, on yritetty vuosikymmeniä vaikuttaa politiikkaan, se ei ole auttanut. On yritetty erilaisia aktivismin keinoja, niin kuin tämä ammattimainen aktivismi, jota erilaiset ympäristöjärjestöt, kuten tuossa nyt on Greenpeace-tyyppinen panderoniheitto jostain rakennuksesta. Sitten on ollut kaikenlaisia mielenosoitusmarsseja, valtavan suuria, ja sitten on ollut erilaisia vetoomuksia, johon on kerätty tuhansia, joskus miljoonia nimiä. Mikään näistä ei ole auttanut. Yksilöihin vetoamista on näillä erilaisilla ympäristömerkeillä ja reilun kaupan merkeillä pyritty tekemään, mutta tämä on silkkaa viherpesua siitä syystä, että silloin jää näkymättömiin se, että nämä on rakenteellisia kysymyksiä, joita ei voi yksilöt ratkaista. Hyvä esimerkki on nämä hiilijalanjälkilaskurit, joita erityisesti 00-vuosikymmenellä niin kuin parikymmentä vuotta sitten alettiin lanseerata. Se oli 90-luvulla keksimä öljy-yhtiöiden
huijaus, jolla saatiin huomio kiinnittymään yksilöiden kulutukseen sen sijasta, että huomio olisi ollut heidän omassa toiminnassa tai niiden omassa toiminnassa. Elokapinassa toiminnan ytimessä on nämä aktiot, jotka on kansalaistottelemattomuutta. Miksi aktiot? Niin se on ollut menestyksellistä. Jos me katsotaan niin kuin ennen kuin mä sanon tästä, niin tälle porukalle on helppo muistuttaa se, että 1800-luvun lopulla, kun Euroopassa muodostui työväenliike, niin siihen nopeasti tuli vaatimuksiin 8 tunnin työpäivä. Ja sen eteen toteutettiin hirvittävästi kansalaistottelemattomuutta, ja lopulta se saatiin aikaiseksi. Ja, mitä? Niin, että 6 tunnin työpäivä olisi niin siis varmaan hyvä vaatimus tähän rinnalle. Joo. Keskustellaan myöhemmin näistä. Tuo on hyvä aihe, jos viitit kirjata muistiin, niin otetaan se sitten esille. Sitten tämä naisten äänioikeuden saaminen Briteissä, niin nämä suffragetit toteutti monella tavalla kansalaistottelemattomuutta. Ne teki myöskin pikkusen pienimuotoista niin sabotaasia, että tahmeilla lainoilla turmeli postilaatikkoja, joka oli siihen aikaan niin kuin kännykkä viestintäväline ja monenlaisia muita asioita. Ja se dramaattinen käänne oli sellainen, että siellä, minusta onko se ollut Lontoon lähellä, siellä on semmoinen laukkarata, joka on ollut parista vuotta olemassa. Siellä oli semmoiset kuuluisat eliitit harrastamat laukkakilpailut, niin siellä suffragetti juoksi Panderonin kanssa sinne keskikilpailun radalle ja kuoli saamiinsa vammoihin. Siitä tuli niin iso häly, että siitä ei voitu enää niin oikeistolainen lehdistökään vaieta. Mutta siis suffragettien kansalaistottelemattomuus johti siihen, että ääni oikein syntyi. Kyllä, siinä oli paljon sitä. Samoin Intiassa se kannin vetämä suolamarssi, joka kokosi sitten valtavat suuret joukot, niin se oli väkivallatonta kansalaistottelemattomuutta ja se lopulta oli merkittävä osa prosessia, joka johti Intian itsenäistymiseen. Ja mä en onnistunut jostain syystä saamaan tähän sitä kuvaa niin kuin Yhdysvaltain kansalaisoikeusliikkeestä 56-luvulta. Siinä oli joku tekninen juttu, että se ei niin kuin tulemaan. Mutta sehän oli niin, että 50-luvulla, nimenomaan 50-luvun lopussa toi Rosa Parks, jonka kuva tuossa on, niin se aloitti sellaisen kansalaistottelemattomuuden muodon, että se museissa alkoi istuutua valkoisille tarkoitetuille paikoille. Ja siihen tuli mukaan sitten laajalti ihmisiä, rodullistettuja ihmisiä ympäri Yhdysvaltoja. Ja siinä alkoi olla oikeuslaitoskin tukossa niiden keissien takia. Ja lopulta sitten Yhdysvaltain korkein oikeus totesi, että ne sellaiset erottelut on perustuslain vastaisia. Siihen kansalaisoikeusliikkeeseen liittyy paljon muutakin asioita. Sen takia elokapinan käyttää näitä menetelmiä. Siinä ollaan Mannerheimin tiellä nykyään. Ja hetkinen, tuonne meen yli. Joo. Tähän päätän nyt tämän osuuden ja tästä eteenpäin jatkaa sitten.
onneksi meillä on minusta paikka. Jep. Joo, elikkä tää mun osuus on... Kolatko se diaistus? Tekokriisistä. Tänne Ahmad... Mä pidän näin. Näettekö te? Eikö, nythän tää on. No niin, yes. Hyvä. Joo, eli sitten tämän ekokriisin rakenteellista rasismia, ja tämä on tällaisesta kirjasta tämmöinen löyhä tiivistelmä kuin Climate Change is Racist, Jeremy Williamsin kirja, ja tässä kirjan alussa oli hirmu hyvin niin kun, tiivisti selitettynä asia niin kun, hiilidioksidipäästöjen kautta, ja länsimaissa poliittinen keskustelu ekokriisin ympärillä monesti käydään hiilidioksidimäärissä. Ja sitä kautta myös rasistinen retoriikka liittyen ekokriisiin monesti käydään niin jotenkin hiilidioksidimäärässä, kuten että ihmiset tuottavat, ihmiskeho tuottaa hiilidioksidia. Tämä on ehkä naurettavin tämmöinen väestönkasvu on syy lausunnoksi, mitä on kuullut. Mutta nämä on syvällä, niin kuin mä olen esim. Koulussa oppinut, että väestönkasvu on syy ekokriisin kiihtymiseen ja ei tarvitse, niin kuin, siinä ei ole mitään häpeällistä, että vaikka on tämmöinen käsitys, se on meidän median ja koulujärjestelmän syytä, mutta tilanne ei ole se, vaan ekokriisi on rakenteellista rasismia ja länsimaat sitä ennen kiihdyttää, niin tämä on niin kuin nyt hiilidioksidipäästöjen kautta selitetty tämä asia, niin tälleen on kätevää debatoida Suomessa, kun käydään paljon hiilidioksidin ympärillä ekokriisistä. Okei, elikkä... Täällä journalisti Mary Anais Hedlar, hänellä on hyvä podcast, Hot Take Pod, ja myös esseitä, ja nyt sain laittua myös omaan mailiin, suosittelen, jos tykkää ensiksi lukea. Niin on sanonut näin hyvin, että jos kerromme, että ilmastonmuutos alkoi teollisen vallankumouksen myötä, silloin kerromme itsemme valheen. Se alkoi valloituksesta, kansanmurhasta, orjuuttamisesta ja kolonialismista. Se alkoi, kun valkoisen rikkaan miehen suhde kaikkien elämään muuttui ekstraktivistiseksi, eli ihmisten ja luonnonriistoksi ja epäsuhdaksi. Kaikki voitiin ottaa, kaikki voitiin myydä. Ja tällainen elinympäristön ja rahan tekemisen välille yhteisökusmerkin laittaminen näkyy hienosti Sitran tällaisessa luontodialogivideossa. Meidät kutsuttiin siis pitämään tämmöinen luontodialogi. Kannattaa käydä katsoa, mä en nyt laita sitä. Mutta tämä on niin kuin miten Suomen valtion rahoitteisesti käydään niin kuin luontokeskustelua. Tämä Sitran luontodialogi oli siis sellainen, että kuka vaan opettaja esimerkiksi saattoi sanoa, että hei, mä järjestän mun koulussa luontodialogin tai mun työpaikka tai ihan missä vaan. Kirjastossa järjestettiin vaikka missä. Ja heidän aloitusvideo näille dialogeille oli semmoinen, että luonto on yhtä suuruusmerkki raha. Esimerkiksi, että siellä jo kannattaa katsoa tämmöinen niin kuin rakentikuva, hyvin tällaista niin kuin valkoisen ylivallan kulttuurille tyypillistä kuvaa, että on ihminen omassa mökissään ja sitten paljon luontoa, jolla pitää rahaa. No jos katsotaan päästöjä, kuka tuottaa enemmän päästöjä, kuka vähemmän päästöjä, niin tässä on kartta siitä aiheesta. Ja tämä kartta on käytännössä siis tässähän niin kuin taloudesta kyse, eli rikkaat maat tuottaa enemmän päästöjä ja köyhät maat tuottaa vähemmän päästöjä, paitsi jotkut maat, joissa vihreä siirtymä. Anteeksi tekninen, tuo kuva ei vaihdu. Miten sitä on tuottu? Miten? Osaatko minun käyttää tällä? Mulla on tässä yhtään tiedä, missä voi johtua. Monta hienoa. Tuohon asti tuli, niin ei se tule niinku... Käymystä ihmistä alusta. Katsotaan, kun eihän siellä näy... Onko tässä joku näyttöasia nyt? Jotain monia näyttöjä olemassa päivänä. Vanha ongelma on sitä, että se on taas... Tulkitseeko sieltä, että minulla on niin monta eri näyttöä ja sitten on yksi niistä? Siis voi olla. Mä en tiedä, mitä sille ongelmaa tekee. Eli se tapahtui just nyt, mutta... No. Haluatko sinut? Tämä ei ole ihan ensimmäinen kerta, kun tämä... Kun sä kuvittelet, että tuolla on niin, jossain tuolla hyvissä myössä. Koska nyt tutekaan niin tänne näin. Eli nyt meidän pitäisi saa siirrettyä tämän...
saan toimimaan. Kolmas on tämän tästä. Tää voitu. Onko tää, missä se on? Mitä? Se voi. Mitä on tässä tämmöinen pienestä? Miten se on taas siirtynyt, kun takko on kuultu, mitä se on heitetty tuolle. Tuossa ei toimi. Ja kun mediassa puhutaan siitä, että ihminen kiihdyttää ekokriisiä, ihminen tekee sitä ja tätä, kyseessä on tämmöinen ohituskaista, jolla pyritään niinku vai hämärtämään niinku eroista keskustelua, niin näistä valta-asemista keskustelua. Ja Iina-Maria Chikongo, hän on Elokapinassa myös aktiivinen, monissa myöskin ympäristöliikkeessä aktiivinen aktivisti. Namibiasta myös on hyvin, että tai sanonut, että monia johtajia ja sen johtajia on tapettu, koska he halusivat, että Afrikka vastaa itse omista resursseistaan. Globaalipohjoinen on meille velkaa kolonialismista, kansanmurhasta ja ekokatastrofista. Afrikan mantereen johtajien ei tule nostaa sormeakaan ennen kuin globaalipohjoinen on maksanut ilmastotavan globaalille etelälle. Ja tämä on tavallaan se tilanne, missä nyt niin kuin rasistinen politiikka länsimaissa Euroopassa lisääntyy, äärioikeista nousee, niin on tämmöinen anteeksi mahdotonta, tänne ei voi tulla, täältä ei riitä kaikille, meillä ei ole kaikille resursseja, mutta sitten niinku maa Afrikassa on niinku riistetty ja kuhjutettu monilta osin. Ja tätä kautta niin ekokriisi on rakenteellista rasismia. Hyvä Twitter seurattava Dario Kenner, hän on tämmöinen niinku saastuttavan eliitin tutkija. Ja hän on tehnyt tosi tällaisia täsmällisiä ja niin kuin syviä niin kuin analyysiä, siis tutkinut, ketkä on tehnyt saastuttamiseen liittyviä päätöksiä, ketkä on ollut johdossa. Ja hän on sanonut just hyvin, että vaikka kuinka iso yritys olisi kyseessä, niin siellä taustalla on aina ihmisiä ja suurin osa heistä on valkoisia oppaita miehiä. Ja just tässä on näitä lukuja, mä en nyt käy näitä tarkemmin, on vähän kiire. Mutta että tavallaan, että jos että niin kuin globaali demokratia jo muuttaisi tämän valtarakenteen sillä lailla, että ekokriisiä hidastavaa politiikkaa se on viedä eteenpäin. Esimerkiksi 1,5 asteen tavoite on saarivaltioiden johtajilta, ja sitä niin kuin, kuinka paljon vastustettiin, että niin kuin länsimaan vetoisesti ei niin kuin ole kauheasti silleen
tai niin, nämä aloitteet tulee niin kuin parista etelästä. Tässä on ihan kartalla 2017 vuodelta, että missä niin kuin fossiilirahaa saavat johtajat niin on asustellut 100 rikkainta johtajaa ja Eurooppa ja Yhdysvallat. Siellä niin kuin suurin osa rahasta liikkuu sinne päin. Ja tässä on myös, että kun orjuus lakkautettiin, niin orjanomistajille maksettiin valtavia korvauksia tulevaisuuden menetetyistä voitoista. Ja kun hiilivoimalla lopetetaan, niin yritys monesti hakee korvauksia tai aina hakee korvauksia tulevaisuuden menetetyistä voitoista. Se on sama, niin kuin, sama tavalla, että vaikka kapitalismissa pitäisi niin kuin heikot kuolla, mutta sitten kun kyse onkin hiilivoiman lopettamisesta, niin se ei enää meikään silleen, että heikot yritykset niin kuistuvat pois. Mutta kun kyse on vihreästä siirtymistä, niin näin ei menekään. Jep. Ja tavallaan se riistävä ja kansanmurhaa edistävä osapuoli saa niin aina taloudellista korvausta tuhon lopettamisesta. Ja tämä, no, niin, toivottavasti tähän tässä asiakirjoitus. Ja globaali etelän maissa ne korvaukset, mitä välimiesoikeuden kautta on haettu, niin ne on jotkut ollut jopa valtion terveyden niin huoltokustannusta. Ja mitäköhän muuta? Joo, ja tässä. Jep. Eli tavallaan se niin kuin kolonialismin ja öljyn käytön välinen linkki on se, että kun niin kuin orjuuttaminen lopetettiin, niin nämä orjanomistajat sai korvausrahoja, ne oli tosi isoja rahoja, ja niillä rahoilla niillä kehitettiin esimerkiksi, laitettiin höyryvoiman keksimiseen, öljyvoiman kehittämiseen, pankkien perustamiseen, niin kuin isojen teollisuusyhtiöiden perustamiseen, eli se, niin kuin, se ilmainen riistolla saatu työvoima, mitä niin kuin orjuuttajat sai tämän kautta, kun mustien, ruskeiden ja alkuperäiskansojen orjuuttaminen oli laillista, niin se ilmainen työvoima vaihtui öljyyn ja hiileen, joka taas lämmittää suurimmaksi osaksi maa-alueita, jossa mustat, ruskeiden ja alkuperäiskansojen ihmiset asuu. Eli tämä on niin kuin se linkki. Ja siitä on, netissä on tuossa vuosituhanteen vaihteessa tuli julkiseksi tiedoksi, mihin näitä orjuuttajien saamia korvauksia on käytetty. Netissä on kaikki ne tiedot saatavilla. Mutta joo, eli tämä niin kolonialismin seurauksista syntynyt tämmöinen länsimaalainen ekokriisiin kiihdyttävä kulttuuri, se vaatii ollakseen olemassa aina uhrautumisalueita. Ja alueita, mihin saasteet viedään, maita, joille saasteet myydään. Länsimaat on myynyt Taiwanille saasteita, Kiinalle saasteita. Sitten aina kun sanotaan, että no ei me ostaa teidän saasteita enää, kukas vielä ostaisi? Kukaan minun on asemassa, että ostaa meidän saastuneita maita. Ja tämän, koska valkoisen ylivallan kulttuuri myös epäinhimillistää mustruskeet alkuperäiskansaan kuuluvat kehot, niin se poliittinen muutos on vaikea, koska niin kuin se rasistinen kulttuuri myös estää tavallaan sellaisia isoja massoja ymmärtämästä, että nyt on kriisi. Että sen takia niin kuin se myös välimatka ja se uutisten puute. Mutta nämä alueet, uhrautumisalueet, on myös paikallisia. Esimerkiksi köyhät alueet kaupungeissa kuumenee enempi, rikkailla alueilla on enempi puita. Ja köyhien alueiden lähelle tutkitusti enempi pumpataan saastuneita maita myös länsimaissa. Että se ei ole vaan niin kuin paljon eteläakseli, vaan myös kaupungeissa se niin kuin ekokriisi niin kuin asettaa köyhät ihmiset niin, heikompaa asemaan. Kun rikkaat ja myös niin kuin, katastrofeista tiedotetaan enempi rikkaita, tiedotetaan enempi valtakielellä. Ja se on tuottanut, niin kuin, ihmiset on eriarvoisessa asemassa katastrofialueella. Esimerkiksi no, Kaliforniassa on siitä ihan tuttua tietoa. Yes. Mutta joo, tämmöinen kun ekokriisikeskustelu perustuu sellaisen rasismin historialliseen muistinmenetykseen, niin yhteiskuntien vertailu on aika näköalatonta. Eli käytännössä niin kuin hyvinvointivaltiot, kun listataan hyvinvointivaltiot, valtiot, missä on onnellisia ihmisiä, valtiot, jotka on taloudellisesti hyötynyt kolonialistisesta riistosta ja kolonialistisista projekteista, niin siellä kärjessä on ihan samat valtiot. Niin, joo.
Ja Petra Laiti ja on ennustanut tätä just, että puhunut siitä, että valtakulttuuri Suomessa tulee resurssien käytön hybridiin siirtymään. Ja sama Aalto-yliopiston metallurgi eli metalleja tutkiva professori, joka on tehnyt kannanoton siitä, että sen viihde elektroniikan tuottamista ja käyttöä pitäisi vähentää, että metallit ei tule riittämään. Ja sähköautoistahan ollaan puhuttu tästä enempää, joo. Mut nyt on mennyt mun aika varmaan. Mut joo, mulla on tässä tiloissa myös vähän hyviä kirjoja sitten ja muuta. Olisinkohan mä vielä ihan vähän käyttää aikaa. Jatka toki. Joo, no sitten ihan nopeasti, näettekö te tästä jostain näin? Mua helpottaa. Joo. Eli se valkoinen ylivalta, yleensäkin terminä vaan nopsaa, ja sitä, miten se vaikuttaa yksilöön, se työ, mitä me ollaan tehty Greenpeace Belgiassa, Greenpeace Suomessa, ja sitten aloitetaan XR Ruotsissa tekemään, ja myös Viron Fridays for Futureissa, niin siis tämmöinen valkoisen ylivallan reflektointi, mutta eka tästä valkoisesta ylivallasta, eli valkoinen ylivalta termillä viitataan sen tähän niin kuin rasistiseen ideologiaan, joka perustuu uskomukseen, että on olemassa ihmisrotuja. Ihmisrotuja ei ole olemassa. Jos olisi joku geneettinen ihmisrotu, niin se olisi käytännössä meikki, koska ne geneettiset vaihtelut on jotain 0,07% niin kuin ihmiskehojen välillä. Että kyse on ihonväreistä ja ihonväriin on niin kuin siis ihossa olevassa melaniinista. Eli ihonväri on niin kuin, ja ihon pigmentti on nimetty niin kuin ihmisroduiksi. Tämä on tämmöinen rasistinen valhe, joka 1500-luvulla luotiin. Ja valkoisen ylivallan ideologissa, tässä ideologiassa sanotaan, että valkoiset ihmiset on monin tavoin muita rotuja parempia, ja valkoisten ihmisten pitäisi siksi olla muita rotuja hallitsevia. Ja tämä liittyy niin kuin valkoinen ylivaltatermillä, viitataan siihen rakenteelliseen rasismiin, siihen, miten instituutioissa valta jakaantuu, siihen, miten yhteiskunnassa valta jakaantuu, siihen, miten globaalisti valta jakaantuu, vaikka Maailmanpankissa. Ja myös siihen, miten uutisoidaan, miten puhutaan maahanmuutosta, miten on tosi laajaan tällaisen kulttuuriseen rasismiin. Ja rasismista pieni osa on avointa rasismia, eli viharikoksia, neonatseja, rasistisia herjauksia, mutta suurin osa 90% on tiedostamatonta rasismia. Eli rasismin olemassaolon kieltämistä, puuttumattomuutta ja sellaista, että niin kun ei tehdä muutostyötä, mutta tarkoitetaan ihan hyvää, mutta ei tehdä antirasistista muutostyötä vaikkapa. Mikä on yhdenvertaisuuslain mukainen vaatimus kaikissa instituutioissa? Mutta se homma, mitä Elokapinassa ja näissä muissa mainituissa ympäristöliikkeissä ollaan tehty, niin ollaan tehty tällaista valkoisen ylivallan reflektointia Mien White Supremacy-kirjan avulla. Tämä on Laila Sarin kirja, tämä on tosi hyvä kirja ja auttaa niin kuin sisäisen pohdinnan kautta tutustumaan siihen, että miten mä oon niin kuin oppinut tällaisen valheen, jossa niin kuin valkoiset ihmiset on parempia kuin kaikki muut. Saattaa uuden oppimista, itsetutkiskelua, työskentelyä vertaisryhmissä, omalla tunnekielellä ja rasismin historian jälkien jäljittämistä. Ja se syy, miksi niin kuin mä itse kannustan kaikkia, varsinkin ilmastoaktivisteja ja työväenluokan asemaa kanssa edistäviä ihmisiä, niin kuin, jotka on kiinnostunut tästä työstä, niin aloittamaan tämän työn, on se, että tuo kirja on tosi hyvä, niin kuin se opettaa tavallaan, että minkälaista on alistava manipulointi. Siinä on niin kuin ekat 7 teemaa on niin kuin ideologiasta, seuraavat 7 teemaa on toimintamalleista, joita ei niin kuin oikein tunnista tai tiedosta, ja seuraavat 7 viikkoa on siitä, että miten niin kuin yhteisössä ja toiminnassa niin kuin nämä manipuloinnin muodot niin kuin ilmenee. Ja tämä tieto on tosi laadukasta, ja tätä kun oppii tavallaan purkaa sen tiedostamattoman rasismin, niin on ollut itselle niin helpompi tunnistaa kaikkia muitakin sormuotoja. Luokkasortoa, misogyniaa ja semmoista. Eli tämä suosittelen kaikille kiinnostuneille tätä, ja on myös helpompi tukea
läheisiä, jotka on joku tietosuojan kohteena, kun on niinku tutustunut tuohon, että miten niinku rasistinen manipulointi toimii. Tosiaan mä olen tehty Greenpeaceissa ja Belgiassa ja Suomessa ja Ruotsissa aloitetaan. Ja tää on tosi niinku ilmastoaktivisteille tärkeää, koska siellä kun alkaa ilmastoaktivismia tehdä, niin seassa on paljon rasistista keskustelua, mitä voi olla aika vaikea tunnistaa. Mutta tuo kirja opettaa siinä. Missä musta? Jos on kiinnostunut tästä työstä, niin voi tulla nykäisiä hidastetaan ja laittaa viestiä. Kiitos. Minäkään en ollut kuullut tätä esitystä aikaisemmin, oli näistä kuunnella. Sitten kysymyksen. Siis teillä oli paljon niin hyvää asiaa ja tämmöistä mielenkiintoista asiaa, mitä itse esimerkiksi opinnoissa, kun mä opiskelin ympäristö- ja energiapuolta, niin tullut esiin. Mutta sitten myös nämä samat asiat näkyy, niin kuin, että jos vähän ehkä niin kuin vähemmän jalostuneet, niin on löydetty uusia asioita ja ymmärretty enemmän. Mutta niin jos sieltä 800-luvun niin taloustieteessä on ymmärretty niin näitä asioita, että mitä mihin nämä johtaa nämä tendenssit ja se, että luonnonvara, mikä on niin tämmöinen fossiilinen ja loppuva luonnonvara, mikä on elokapinan suhde niin tämmöiseen niin maksimaiseen ja vallankumoukselliseen liikkeeseen. Että jos me ollaan tässä kapitalistisessa konsensuksessa, niin me ei voida ikinä mun mielestä ratkaista näitä asioita, vaan meidän pitää ratkaista niin toisenlainen talousjärjestelmä, mikä on se pohjalla, että eihän se ongelma ole se, että käytetään vaikka jossakin yhteydessä jotain fossiilista luonnonvaraa, vaikka lääketieteestä tai muualla. Mikä on teidän suuri siihen? Ja anteeksi, tämä on hirveän tärkeä aihe ja siihen halutaan vastata, mutta vähän sovittiin alussa, että käydään keskustelut niin tämän esityksen jälkeen. Okei, anteeksi. Nosta sen esille sen jälkeen, kun me ollaan lopetettu tämän. Joo, mä olisin, että se tuli jo. Tiivistetään vaan. Tuon verran, ja täällä oli asia. Niin, jos otettaisiin sinne, pitäisikö ottaa, mitä otettaisiin vielä? No tuosta. Pitäisikö jättää tuossa? Tässä ei ole monta sekuntia. Extinction Rebellion syntyi siis noista taustaselvityksistä johtuen niin silloin 2018 syksyllä, ja sitä oli isompi joukko aktivistia miettinyt jo pitemmän aikaa, että se ei tietenkään ollut mikään yhden viikonlopun päähänpisto. Lokakuussa siellä annettiin tämä kapinajulistus, ja silloinhan se ensimmäisen viikon aikana siellä oli 6000 ihmistä blokkasi Thamesjoen ylimenevät sillat Lontoossa, tai keskeiset viisi siltaa. Ja sitten se kuukautta myöhemmin Suomessa perustettiin Extinction Rebellion ryhmä, joka sitten suomennettiin sen nimi elokapinaksi. Mutta sitten Upu jatkaa tästä. Todella nopeasti tämä, että ei vaan nyt jäisi näkyväksi. Näkyyks tää nyt? Nyt näkyy. Okei. Horisontaalisuus, Eli se elokapina on horisontaalinen. Sillä viitataan tällaiseen itseohjautuvaan järjestelmään. Ja tää oli niinku se ajatus silloin perustamisessa, just, että se olisi itseohjautuva, jotta se olisi niinku mahdollisuus, että siellä olisi mahdollisuus kasvaa ja mahdollisuus kehittyä isoksi. Ja mä en ole tehnyt näitä kalvoja, mutta joo, tässä nyt, että se tuo niinku viisautta, nopeutta, ketteryyttä ja liike voi kasvaa hajantamalla. Ja joo. Ja Suomessa niinku elokapina on kasvanut ihan hyvin ja ehkä nyt on taas ihan pienentynyt. Monesti niin kuin kapinoiden aikana kasvaa niin kuin
kaikki ja sitten taas vähän kuihtuu ja kasvaa. Se on semmoista eläväistä. Ja tässä on tästä, eli tavallaan tämä itseasiantuntemus toimii silleen, että on pieniä työryhmiä, jotka päättää itselleen mandaatin ja sitten hyväksyttää sen mandaatin, niin kuin ilmoittaa sille muille ja sitten alkaa sen oman mandaatin mukaan toimia. Ja tässä on nykyisen elokapinan, tai ei ole ihan nyt ajankohtainen, mutta että on niinku paikallisryhmiä ja sitten on kansallisia työryhmiä, jotka on etänä. Ja sitten on kapinaviikkojen koordinointiryhmä erikseen, jossa niinku porukka vaihtuu. Ja sitten elokapinassa siellä kurataan, tai yksi niistä toimintaperiaatteista on valtarakenteiden aktiivinen purkaminen, joka on tosi haastavaa, koska valta on välttämätöntä, mutta sitten samalla se pitäisi myös niinku onnistua jakamaan, että se niinku pystyisi olemaan silleen toimiva liike. Ja välillä, ja sitten siihen liittyy semmoinen jatkuva niinku kriittinen keskustelu myös siitä, että miten ihmiset on päässyt niinku vaikuttamaan yhteisiin päätöksiin vaikka kapinaviikosta tai, ja siihen liittyy, että on aina niinku reflektointi aina kaiken toiminnan jälkeen, jossa niinku myös otetaan niinku mukaan silleen mahdollisimman paljon ihmisiä, jotta niin kuin saadaan kriittistä keskustelua silleen liikkeen sisältä kerrottua. Joo. Ja sitten valta, että vaikka on tällainen hajautettu organisaatio, mutta ei se tarkoita sitä, että siellä ei olisi valtaa. Valta jakaantuu esim. Äänekkäille, itsevarmoille, vanhoille, miehille. Mutta sitten se on tietysti se jotenkin. Sitä täällä keskustellaan. Ja sitten navigoidaan siellä kaiken keskellä. Tuo alku kommentoin vaan sen, että itse olen niin kuin ottanut tällaisen tavan, että kun mä ymmärrän tämän oman etuoikeutetun aseman ja kokemuksen puhua julkisesti ja kaikkea sellaista, niin mä tarkoituksellisesti jättäydyn sivuun monista asioista. Koska mä tiedän, että se tilanne muodostuu heti erilaiseksi, jos mä oon läsnä ja osallistun aktiivisesti. Mm. Ja sitten on niinku nuorten ryhmiä, vanhempien ryhmiä, että voi myös niinku oman ikäisten kanssa tehdä. Ja, joo, ja mulla on ollut ihan samaa kokemusta joskus, että on hyvä muuttaa sitä koulun vuonna. Sitten, no tässä on keskeisiä periaatteita, eli yhteinen DM siitä myöhemmin, sitten suostumusperusteinen päätöksenteko, eli on niinku tämmöistä niinku äänestyksiä ja konsensuksen mukaan niinku toimitaan. Ja hajautettua valtaa, ja sitä kautta on myös kriittistä keskustelua vallasta, nämä mandaatit. Ja kommunikointi elokapinassa on semmoinen aika hyvä chattipalvelu, mutta se on kyllä aika esteellinen, sitä on vaikea käyttää, niin kuin jos on näkövammainen, niin sitä pitäisi kehittää. Ja sitten läpinäkyvyys kanssa. No, sitäkin pitäisi kehittää. No, sitten on yhteinen päämäärä. Tässä on, onhan nämä nyt päivitetyt? Vai päivitetäänkö nämäkin? Nämä ei ole mun mielestä ihan kauhean niin keskeinen asia. Mä skippaan ne. Tämä on vähän keskeisempi asia. Näitä aina välillä päivitetään. Eli täällä on niin kuin tällaiset perusasiat, jotka jaetaan, kun tullaan. Tässä sitten, jotka tavallaan on se joku se yhteinen suunta, mihin iso, tällainen iso liike menee. Eli halutaan maailman, jossa tulevat sukupolvet voi elää. Tehtävä on välttämätön ja pyritään mobilisoimaan kriittinen massa väestöstä. Ja kolmonen, uusiutuvan kulttuurin luominen, eli niin kuin aktiivisesti puretaan niitä toksisia valtarakenteita, joita yhteiskunnassa on, ja jotka on tavallaan tämän kriisin aiheuttajia myös. Sitten toinen on liittyy ihan samaan teemaan. Sitten vitonen, tämä itsereflektointi, eli aina kun tehdään jotain joku aktio tai muu, niin sen jälkeen on reflektointi, josta tehdään boosterit, jotka laitetaan näkyville, ja semmoinen, että niin kuin pohditaan, että miten me niin on niin omasta mielestä, ja sitten vasta jatketaan eteenpäin. Sitten työskennellään aktiivisesti turvallisempien esteettömien tilojen luomiseksi, valtarakenteiden purkaminen, mitäs
Vältämme syyllistymistä ja häpeän saattamista. Tämä on niinku siinä mielessä tärkeä, koska se on kai niinku, että on vaikea saada asioita, niinku, että on mobilisoinnin kannalta tärkeää, että ei just syytetä yksilöä, vaan niinku kritisoida rakennetta. Että vaikka et jos ajaa autoa, niin sitten ei saisi tulla ruokapinaan, että tehdään tällaista naivia yksilökäsityksiä. Sitten toi toiminta on väkivallatonta. Tästä on paljon kriittistä keskustelua maailmalla ollut, mutta tämä on se, mitä elokuvina tekee. Ja sitten tuossa on toi vallan jakaminen, tähän jaottaminen. No sitten on tästä suostumuspäätöksenteosta. Eli tätä niin käytetään varsinkin sellaisissa isommissa kokouksissa jonkun verran. Eli aina niin kuin, että äänestetään tavallaan, niin ehkä se näkyy elokapinan arjessa silleen, mulle näkyy, että kokouksissa äänestetään jotenkin vähän silleen pienemmällä kynnyksellä. Sitä silleen kannatan, en oikein tiedä, vastustan ja sitten heitellään käsiä ja mennään eteenpäin. Musta se on aika kiva. Sitten, tässä ehkä ei nyt näitä käy ihan kauhean. No joo, toi on tärkeä, että on niinku, että työryhmillä on aina koordinaattori, mutta sitten sen koordinaattorin pitäisi niinku vaihtua puolivuosittain. Ja tää on ollut aika vaikeaa niinku toteuttaa. Monesti siihen pyritään, niin just sitä kautta se niinku valta jakaantuisi niinku useammalle ihmisille. Ihmiset ei myöskään niinku saisi burnouttia siellä aktivismissa. Monesti toi käytännössä sitä, että työryhmät saattaa jonkun aikaa olla ilman koordinaattoria sitten, kun ei enääkään resursseja. No sitten tämä mandaatti, eli joo, tämä on kyllä ollut, varsinkin kun ekokriisi on tosi niin kuin ahistava aihe ja monesti niin kuin, tässä aktivismikin on aika kuluttavaa, mutta mä oon jotenkin tuon mandaatin, me ollaan nyt alettu energiaa enempi vielä tekemään mandaatteja niille työryhmille, se jotenkin on auttanut niin kuin silleen fokusoimaan siihen toimintaan ja pääsemään eteenpäin. Se voimaannuttaa jotenkin ohjaa toimintaa ja helpottaa sitä, että asiat saa tehtyä. Ja tässä on nyt nämä vaatimukset, nämä on siis päivityksessä. Ykkönen on kerro totuus, kakkonen toimi nyt, hallituksen on luotava sitova lainsäädäntö hiilineutraaliuden saavuttamiseksi ja kolmonen laajennetaan demokratiaa. Tämä on siis se, mikä kaikkialla elokuvissa on se, että valtiot kansalaiskokouksen, johon valittaisi niin randomilla ihmiset, jotka kuitenkin vastaisivat niin sitä ihmisryhmää, jotka asuu sillä alueella, mihin tämä ekokriisiin tästä päätöksenteko kohdistuu. Ja sitten tavallaan sitten olisi sellainen informointipiikko, tutkijat ja asiantuntijat antaisivat ihmisille tietoa niin kuin ekokriisistä ja siitä, että se, miten ekokriisi voisi hidastaa ja sitten tavallaan tämä kansalaiskokous. Eikö foorumi tekisi sitten ekokriisiä hidastavasta politiikasta ehdotuksen hallitukselle. Eli tämä on se vaatimus, isoin vaatimus, mitä elokuvinalla on. Ja siihen on oma työryhmä, joka sitä niin kuin edistää. Ja tästä on, siellä elokuvinan sivuilla on sellainen essee kansalaisfoorumista ja esimerkkejä siitä, että mitä sillä on saatu aikaiseksi niin eri elokuvissa. Mutta nyt noin kaikki vaatimukset on päivityksessä ja ne niistä nyt äänestykset meneillään, että ja toi kerro totuusvaatimus on mun mielestä, niin kuin, ainakin silloin kun mä tulin elokapinaan, niin ei vielä ollut ihan kauheasti niin kuin mediassa, ne ainakaan niin paljon ekokriisistä ja nyt on jo enempi, että jonkun verran saanut ja muut ympäristöliikkeet myös tietenkin ja tilanne muuttunut myös tullut näkyvyyttä enemmän. Mut joo, noi on nyt päivityksessä. Okei, joo, vaihtaa taas. Sen verran lisäisin tuohon
tuohon vaatimusten päivitysprosessiin. Niin, mä oon itse siinä työryhmässä, joka on viemässä sitä eteenpäin. Se on, parilla sanalla kerron sen, mitä siinä on, miten se prosessi on mennyt, joka ilmentää sitä, että miten pyritään siihen horisontaalisuuteen ja valtarakenteiden purkamiseen elokapinan sisällä. Sen työryhmän tehtävänä ei ole niin kuin laatia mitään suunnitelmia, vaan se alkoi sillä tavalla, että joskus maaliskuussa keväällä avoin kysely tehtiin netissä, että mitä kapinallisten mielestä näissä vaatimuksissa pitäisi olla. Ja sitten niiden vastausten pohjalta työryhmä muodosti kaksi versiota näiksi vaatimuksiksi. Ja ne annettiin uudelleen kommentoitavaksi ja järjesti netissä ja myöskin niin kuin, yleiskeskustelu, niin kuin tämmöinen läsnäolo yleiskeskustelu järjestettiin. Ja niiden pohjalta niin kuin kehiteltiin eteenpäin näitä tehtyjä ehdotuksia ja pyydettiin myöskin kapinallisilta mahdollisia omia ehdotuksia ja taas järjestettiin niin kuin, kommentointikierrosta sekä keskusteluissa että netissä. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että 4 tai 5 ehdotusta on niin kuin menossa äänestykseen, mutta nekin on vielä viilausta vaihe. Ja tämä työryhmä, kun se tekee näitä, teki nämä kaksi, joita kehitteli eteenpäin näitä ehdotusta, niin sen tarkoitus ei ollut niin kuin muodostaa sisältöjä tai painottuneesti omien halujen mukaan niin kuin noukkia niistä vastauksista ja keskusteluista itseään miellyttävää, vaan yrittää olla mahdollisimman uskollinen sille, mitä yleisesti oltiin keskusteltu elokapinan sisällä. Ja niiden pohjalta niin kuin laatia sellaiset versiot, joista voidaan sitten tehdä äänestyksiä. Se on yksi esimerkki siitä, että miten pyritään niin kuin siihen valoon hajauttamiseen ja hierarkioiden purkamiseen. Tuossa näkyy, että nykyään näitä ex-nitsoreveloryhmiä on 84 maassa ja niissä on vajaa 1200 paikallista ryhmää. Joo, toimintakonsensus, no sen ydin on tietysti tämä väkivallattomuus, mutta ne löytyy myöskin tuolta elokapina.fi-sivulta, jos olette kiinnostuneita. Kansalaistottelumattomuudesta sanoisin muutaman sanan mielelläni siitä syystä, että se on tärkeä osa elokapinan toimintaa. Siinä käydään läpi, mitä oikeastaan väkivallattomuus on. Hyvin paljon käsitykset siitä, mitä väkivallattomuus tarkoittaa, niin ihmisillä eroaa toisistaan. Se ymmärretään hyvin eri tavalla. Ja näitä käsitellään tuossa kansalaistottelemattomuuskoulutuksessa. No, samoin määritellään sitä, mitä kansalaistottelemattomuus on. Sitten käydään läpi kapinan toiminnasta niin kuin yleisesti. Käydään läpi se, miten aktioissa organisoidutaan. Nuo vihreän, keltaisen, punaisen valon roolit on sellaisia, että vihreän valon roolissa ei ole todennäköistä kiinniottoriskiä, keltaisessa jonkin verran punaisen valon riski. Rooli on sellainen, että siinä nimenomaan asetutaan siihen asemaan, jossa on todennäköistä tulla kiinniotetuksi. Ja sitten näissä aktioissa on hyvin monia sellaisia rooleja, jotka ei niin kuin yleensä näe ulkopuolelle. Hyvinvointihenkilö huolehtii siitä, että ihmisillä on niin kuin, jos vaikka aktio kestää tuntikausia, niin on pientä syötävää ja juotavaa ja jos muuten väsy voi mennä välillä sivuun ja kaikkea muuta. Se pitää tämän niin kuin hyvinvoinnista huolta. De-eskaloija on sellainen, joka pyrkii niin kuin sivullisten ja kapinallisten välisiä ristiriitoja niin kuin rauhoittamaan ja keskustelujen avulla. Outreach
tarkoittaa sellaista, että ohikulkijoille jaetaan tietoa siitä, että mistä on kysymys tässä aktiossa, joka on siis ytimeltään mielenosoitus tietysti. Sitten me tarvitaan lakitarkkailijoita, koska poliisin käyttäytyminen on arvaamatonta ja se ei todellakaan ole aina lainmukaista, mutta poliisia ei voi akuutissa tilanteessa vastustaa. Poliisikontakti on se, joka neuvottelee aktion puolesta poliisien kanssa. Ja sitten on erikseen valtavirkamedia yhteishenkilö, niitä voi olla useitakin, ja sitten on erikseen mediaryhmä, joka tuottaa omaa viestintää, koska näkymätön aktio ei ole oikeasti ollut olemassa niin kuin valtavirralle. Sitten on tietysti sisäisiä juttuja, niin kuin se häirintäyhdyshenkilö, että jos elokapinan sisällä tapahtuu vaikka seksuaalista häirintää tai rasistista häirintää tai jotain muuta sellaista, se voi olla usein tahatontakin, mutta olla raskasta jollekin kohteeksi joutuneelle, niin häirintäyhdyshenkilöille puuttuu siihen. Sitten on tietysti ensiapuhenkilö ja sitten putkatuki, joka tarkoittaa sitä, että tsekataan, mihin putkaan on viety, ja kun vapaudutaan, niin siellä on niin kuin ihmisiä vastassa, jossa saa kännykät ja muut sellaiset tavarat takaisin, niitä ei mene koskaan poliisin haltuun, ja sitten saa myöskin niin kuin ruokaa, lämmintä juotetaan ja kaikkea sellaista. Poliisista KT-koulutuksessa käsitellään poliisia järjestelmänä. Yleisesti Suomessa tutkimusten mukaan luottamus poliisiin on korkea, mutta ne, jotka on joutunut kohtaamaan poliisin niin kuin käytännön tilanteissa, tiedävät sen, että se ei ole erityisen mukavaa Suomessakaan, vaikka ei meillä sellaista riskiä ole jossain Jenkeissä tai niin poispäin. Ja sitten tuo kapinan toiminnan, ihan lähdetään siitä, koska monet mukaan tulevat on täysin kokemattomia, minkäänlaisessa mielenosoituksessa eivät ole koskaan oletkaan, niin käydään läpi koko aktiopäivä. Ja sitten koulutuksen lopussa tehdään tämä jako, tai siis käydään läpi, miten sitten niin kuin, sen koulutuksen jälkeen voidaan olla mukana aktiossa, elokapinassa ja niin poispäin. Et se olisi niin kuin, tämä olisi kansalaistottelemattomuuskoulutus. Ja tuossa olisi, jätän tämän tähän näin, josta näkee vähän sitä, mitä on tulossa. Take Concrete Action on nyt elokuun lopussa Kotlannissa iso mielenosoitus, jossa todennäköisesti tulee kiinniottoja. Siellä on se Ruotsin suurin ja Euroopan suurimpi kuuluva sementtitehdas laajentumassa, joka on valtava päästölähde pelkästään toiminnassa, mutta sitten haitallinen paikallisesti. Siinä se, avataan keskustelu. Anteeksi, että vietiin meni tällä tavalla yliaikaisesti.